minuutin kehon herättelyä. Istu tukevasti, jalkapohjat maassa ja sieltä lähdetään kurottamaan sinne ristiin hyvässä ryhdissä. Hengitellään. Kierre ja palauta. Kierre ja palauta. Hyvään ryhtiin. Ja vielä. Sitten lähdetään uimaan. Uidaan rintaa hitaasti. Sitä pyöristät selkää ja avaat taakse, lavat yhteen. Pyöreä selkä ja avaat. Ja avaat rintakehää. Nenän kautta sisään. Ja ulos. Nenän kautta sisään. Ja ulos. Keuhkot hereille. Ja muutama vielä. Sieltä kiinnikäsistä viedään puolelta toiselle. Vähän lankaan tapahtumaan. Hyvä. Tuot kädet syliin ja kiertämään päältä puolelta toiselle. Hartiat pysyy eteenpäin ja pää kiertyy. Kierrä ja palauta. Kierrä, palauta. Ja vielä mennään puolelle puolelle. Hengität rauhallisesti. Kaulurauhan rastaus. Kerran vielä molemmat puolet. Hyvä. Pyörät hartiat paikoille. Kädet ottaa sormenpäät toisen nyrkin sisälle ja tee sieltä nostelemaan jalkoja. Nivusiin pumppuun. Hop, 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 hop. Pidä ylhäällä pysyy. 2, 3 ja alas. Pidä. 2, 3 ja alas. Ylös. 2, 3 ja alas. Ylös. 2, 3 ja joo. Ja 7 kertaa. Tai 7 taukoa. 7 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja alas. Pysy. Vähän ylemmäs. Hengitä. 5, 6, 7 ja vielä toiset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja alas. Ylös. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja jalat yhteen. Sormenpäät nilkkoihin ja hyvän ryhtiin. Sormenpäät olkapäälle. Sinne vähän sisäkalustolle herättelyä. Alas ja ylös. Alas ja ylös. Tai menet rauhallisempaan tahtiin. Alas ja ylös. Tai tempolla 1. Väjännet vatsaa. Jarruttelet siellä ylhäällä. Selkä on irti selkämäestä. Vielä 4. 1, 2, 3 ja 4. Hyvä. Ja sieltä voi vielä pyöräyttää muutaman kerran sinne taakse. Ryhtilihakset sieltä omille paikoille. Hyvä. 2 kertaa vielä. 1 ja 2. Hyvä. Semmonen. Tää joka aamu. Ei kauaa mene aikaa ja varmasti on parempi mieli ja olo lähteä päivän askareisiin.